Voi. Täällä rupeaa satamaan. Kotiin. Äiti on kuollut. Meidän perhe on jäljellä vain Me. isä ja me. Mummukin kuoli. En tiedä. Missä muuten isä? Ai niin joo. Se on lomalla Italiassa. Meidän pitää asua yksin. Kotiin tule. Ei ole reilua. Ei olekaan. Meidän perhe kokonaan on kuollut. Me ei selviöitä tästä yksin. Minne menet, sisko? Minne matka? Mä menen syömään. Väki. Ei sille voi mitään, sisko. Oletko iskä ei ole kuollut? Niin. Äitikin kuollut. Joo, hyvä. Joo, hyvä. Kaikkea verrata. Tuliko Mä syö. En mäkään. Mennään katsomaan telkkaria. Kui banani. Mä pystyn elämään tällaisessa. Ei ole reilua elämää. Voi mitä, sisko? Niin. Varoa kuollaan, Pekka. Hyvä, että minä olen vielä elossa sinun kanssa. Hyvä, että me ollaan siskoja. Kuten olemme kuolleita. Mennään. Minne mentiin? Taas toi kamala hirviö. Sinä pilasit meidän elämän! Se ei ole minun vika. On se sun vika, että sä pilasit meidän. Odota. Mitä? Miten niin? Teidän oma vika on se, että pilasitte omat elämänne. Mutta miten niin? Niinpä. Minä en pilannut teidän elämää. Niin varmaan sä tapoin kuin äitin ja mummonkin. Ja meidät! Melkein. Te saattekin kuolla. Sä pilasit mun elämän! Tänään riitti! En halua ikinä enää nähdä sinua! Kuolet tänne. Se kuitenkin herää kohta. Mennään. Tule sisko. Ei ole vaan reilua peliä. Niin varmaan. Herää. Joo, kiitos. Olen valmis kuolemaan. Et ole. Sisko, mennään karkuun. Joo. Mennään vessaan. Mennään vessaan. Piiloon, se ei löydä meitä sieltä. Löydäpäs. Jos se ei ole hereillä. Se ei tiedä, minne menee. Mennään! Ei saa vielä kostaa.
ikuista. Odotan niitä. Tämä ei ole reilua. Haija! Sisko, onko se lähtenyt? On, äkkiä tulee. En pysty. Ai, minun jalka loukkaantui. En pysty liikkua! Te olette valmiita kuolemaan vai mitä? Ei olla! Tuu mennä! Tuhma telkkari, sinä päästit ton kirjan. Pihaille. Simpsonit kyllä vielä kuolevat. Ja hyvä, että kuoleekin. Kuka avaa oven? Ding dong. Kuka avaa? Minä voin. Minä pilaan teidän elämän ikuisesti. Se ei ole reilua. On nyt! Ai Titti, tule sisko. Mä oon kuollut kohta. Et ole kuollut, mennään. Tule. On hyvä. Äkkiä. Te ette pääse minulta karkuun. Mene rannalle pesyytymään. Tuu noppa, nopeasti. Ui, kuinka mä oon nääri. Peseytymään. Peseytymään ja heti. Näin on parempi. Oota, tuu tänne hieromaan, mutta nyt mun perhe lähtee. Hyi munkin. Hyi. Hyi. Toivottavasti Mulla on siitä. vähän pyyhettä.